Minun on vieläinen kuolemaani puhuttava Suomen kansalle. Onko minun puhuttava? On puhuttava. Onhan minut kutsuttu. Heitän keskelle ihmismerta tulisen verkon. Sillä etsin syntisparkoja, pyydän kohottajan nostaa. Jospa vielä sanan tuli, koskettaisi tuntoa, ja sydämen täyttäisi vahvistus ja ihastus. Silloin minä puhuisin, niin kuin ihmisille, jotka nähdään viimeistä. Jospa tulisi paljon kalaa, minä rahaisin verkkoa likemmäs rantaa. Pois oudolta luodolta. Ja puhelisin hiljaa Jumalalle, että jouduttaisiin katumukseen, parannukseen ja synnin suuruun. Salaisen itkuun siinä kotirannan ruohikko rinnassa sanoisin parhaat sanat. Päästelisin sitten heitä pakkopaidastaan ja laskisin uimaan turvalliseen.